Mitä me tarvitaan, että tekoäly saadaan lentoon Suomessa? Niin mä näen, että me tarvitaan sitä rohkeutta ihan joka tasolla. Jokainen meistä voi olla rohkeasti lähteä kokeilemaan. Mutta me tarvitaan tosi paljon avointa mieltä lähteä tekemään töitä yhdessä avoimissa verkostoissa. Ja se luottamuksen kulttuuri, että me luotetaan toisimme ja me päästään näistä siiloista ja mietitään sitä yhteistä hyvää ja sitä Suomen hyvää. Niin sitä kautta vaan me saadaan tätä asiaa niin kuin vietyä eteenpäin ja muistetaan, että yhdessä ollaan enemmän ja kaikki tämä kuitenkin syntyy sitten sitä tulevaisuutta ja synnyttää meidän lapsille sitä parempaa hyvinvointia tulevaisuudessa.